On aika astua jälleen tarinaan. Voisimme ajatella tänään, että menemme tuonne sosiaaliselle puolelle tai vaikuttamisen puolelle kaupungin keskellä tai parhaimmillaan seurakunnan keskellä. Vieraana on mies, joka kaikilla näillä vaikutusalueilla tekee työtä tässä maassa. Hänen nimensä on Antero Mooses Laukkanen. Antero Laukkanen, pastori, kaupunginvaltuutettu, sosiaalineuvos, mitä muuta vielä määritelmään lisäksi? Tällainen kylän sekatyömies. No ainakin hyvän tuulinen voisi laittaa tällaisen ihan puhtaan määritelmään. No juu, se kyllä sopii. Hienoa, kun pääsit ja tulit vieraaksi ja käydään vähän sun elämää läpi, niin Kiitos kutsusta. Sun elämä on todella mielenkiintoinen ja siihen sisältyy kaikkia noita alueita, jotka tässä nyt vaan titteleinä tulivat, mutta ennen muuta niin lähdetään tuolta ihan sun lapsuudesta ja nuoruudesta liikkeelle, niin mistä päin sä oot niin kuin ihan syntyjä? Mistä löytyy tuommoinen persoonallisuus? No eikö nämä hauskat miehet löydy Savosta, että sieltähän se on Savonlinnan keskussairaalasta tämä matka alkanut ja kirjoilla oltiin Kouvolassa, että syntymätodistuksessa lukee Kouvola ja sitten sieltä heti alle vuoden vanhana niin tultiin tänne Helsinkiin. Että täällä on kasvettu sitten koko elämä. Mutta sun suku ja sukujuuret on Savossa? Sukujuuret on siellä, kaikki sukulaiset on siellä ja vanhemmat asuu siellä. Joo. No millainen perhe sulla tämä lapsuuden perhe on? Meitä oli 4 lasta, 3 sisarta. Kaikki vanhempia kuin minä, että on ollut vähän tämmöinen naisvoittoinen tämä perhe. Ja meillä on semmoinen tilanne, että siihen aikaan kun synnyin, niin jostakin syystä sitten isä otti ja muutti Ruotsiin. Sitä oli paljon liikkeellä siihen aikaan. Jäätiin sitten yksinhuoltaja perheeksi. Olihan se alku taival sitten aika rankka. No miten jos mä ymmärrän, sä olit tämmöisen aika naisvoittoisen kuvion keskellä, niin miten se pienestä pojasta, alussahan se varmaan oli tietysti ihan hieno, mutta miten sitten, oliko rasitteita, pukeutumisleikkejä ja muuta? No joo, kyllä. Alkuhan meni vähän sillä tavalla, että kun äiti oli hyvin sairas, hän sairasti vaikeaa syöpää silloin, kun hän odotti minua ja lääkärit sanoi, että on nyt tämmöistä joko tai peliä, että on tällainen riskilapsi, jompikumpi kuolee tässä leikissä ja äiti, joka ei kyllä ole ollut mitenkään uskonnollinen eikä meillä ollut kristitty perhe millään tavalla, niin sanoi, että kuitenkin sanoi, että hän jättää sen korkeimpiin käsiin. Ja hyvä näin, molemmat jäätiin henkiin sitten kuitenkin. Mutta äitin sairaus oli niin vaikea ja vakava, että sitten me kaikki 4 lasta jouduttiin sen synnytyksen jälkeen lastenkotiin ja tytöt pääsi sieltä pois ja minä olin sitten tuonne melkein 6-vuotiaaksi saakka, niin tällaisessa aika pienessä perheenomaisessa, vähän isommassa lastenkodissa, josta sitten aina silloin tällöin kävin kotonakin, mutta 6-vuotiaaksi saakka. Mutta sitten nämä rasitteet, niin oli tietysti aika huikeita, kun oltiin tämmöinen yksinhuoltajaperhe, niin me oltiin hyvin köyhiä. Ei ollut sitä varallisuutta, niin ne vaatteetkin tuli sitten sieltä aina ketjussa mulle viimeisenä. Niin se oli vähän rankkaa, että ensinnäkin ne oli vanhoja ja kuluneita ja sitten ne oli vielä tyttöjä. Että kyllä mä aika iloisen huudon päästin, kun yhtenä päivänä todettiin, että ne likkojen vaatteet ei enää mahdu päälle, sain vihdoinkin omia vaatteita. Vapautuksen päivä. Se oli suuri päivä. No tuo olikin aika uutta myöskin ihan, sinut tunnetaan niin laajalti täällä ainakin Etelä-Suomessa ja pääkaupunkiseudulla, niin tällainen lapsuus ja nämä kuviot, niin mitä muistat noista lastenkotivuosista tai niistä ajoista perheen keskellä? Otetaan vaikka, jäikö jotain positiivista tai jos jäi jotain positiivista, niin minkälaisia asioita? Niin, siis yleensä tämmöinen alkuhan kuulostaa aika traagiselta ja sillä tavalla.
Mutta kyllä tässä se Jumalan käden jälki ja johdatus ja kaikki oli läsnä, että tämä lastenkodin johtajatar oli sellainen tunnettu rukouksen ihminen. Ja sitten jälkeenpäin, kun oma tehtäväni ja kutsuni alkoi muotoutua, niin ymmärsin, että näinhän se piti mennä, että minut laskettiin näihin rukouksen käsiin. Ja sieltä se on sitten, siellä on ne juuret laitettu ja sieltä muistan nämä iltarukoukset, ollaan opittu ja opeteltu ja semmoista, että kyllä se suunnitelma on ollut hyvä, vaikka se näytti multa. Sä oot, ainakin tänä päivänä tunnetaan paljon sun elämä sille, että sä oot aina aikaas edellä. Sä oot monia asioita ollut käynnistämässä, tekemässä, laittanut edelle, niin sä taisit olla lapsena ja nuorenakin vähän sellainen, että sä olit niin kuin vähän ikäistäs vanhempien joukossa. Minkälainen tämä oli tämä 6-vuotiaasta, sanotaan vaikka 12-vuotiaaksi, niin minkälaisia vaiheita siellä oli? Joo, mä olin edelläkävijä kaikissa kepposissa ja koltosissa, että siellä mentiin hyvässä rytmissä. Puberteetti tuli tosi aikaisin, että se oli semmoinen yllätys. Siskot naureskeli, kun täytin 11, niin ne osti partakoneen syntymäpäivälahjaksi. Sillä tavalla, mutta sanotaan näin, että kun menin kouluun, niin kyllähän se lapsuus siellä näkyy. Tämä rikkinäisyys tietyllä tavalla. Jouduin ensimmäiseltä luokalta, niin toiselta puolijaksolta jo tarkkailuluokalle. Ja siellä sitten oltiin tämmöisessä luokissa, missä oli 5-7 kaveria samanlaista. Ja se sitten tietysti muovasi sitä koko lapsuutta, se tarkkailukouluaika. Että se oli semmoista elojäämistaistelua, että oliko sitä kaksi tällaista hyvää mottoa meillä poikajoukossa, että se on jaloissa vikaa, jos saa turpaansa. Ja sitten toinen oli, että jos ei se ensimmäisellä tipu, niin juokse henkesi edestä. Että kyllähän se tällaista oli se. Ja kaikki varastamiset ja tämmöiset, ne oli joka päivästä. No oliko siihen aikaan tällaisia jengejä, kun muistaa, että joskus oli määrätylaisia jengikulttuureita ja kaupunginosajengejä ja muita, niin oliko sun aikaa? No joo, silloinhan syntyi nämä suomalaiset betonilähiöt, Myllypuro ja Kontula ja sitten Espoossa Karakallio ja nämä alueet. Ja me sitten, mä asun siellä Myllypurossa vähän aikaa, sieltä muutettiin Espooseen Karakallio ja ne jengitymiset oli todella voimakkaita. Et silloinhan oli isoja jengitappeluita, että joissa ihan puukotettiin ihmisiä. Vasta sen jälkeen sitten viranomaiset heräs siihen, että tämä onkin oikeasti, tästä on kehittymässä iso ongelma. Että mä olin 10-vuotias lähtien poikajengissä. Kun mä olin aika iso kokoinen, niin mä olin sitten se 16-vuotiaiden jengissä siellä. No siellähän oli sitten paljon idolleja, vääränlaisia idolleja. Meidän porukasta tuossa laski yli puolet on kuollut aineisiin tai kuollut linnassa tai jotenkin muut. Että ihan muutamia kaveria on nähnyt, niin ei siitä jengistä ole monta enää hengissä. Sulla on tämmöinen erikoinen, ei aina ihan osaa varmaksi, että uskaltaako edes sanoa, mutta sulla on tämmöinen kutsumanimi tai onko se liikanimi kuin Mooses. Viittaako tämä joukkueen johtamiseen vai mihinkä tämä, mistä tämä nimi nousee? Joo, sen sain kyllä 12-vuotiaana ihan pilkka nimi ja tämmöinen haukkumanimi se oli ensin, mutta sitten se jäi päälle ja enpä tiedä sitten, onko silläkin ollut joku roolinsa, mutta hilpeyttä se on herättänyt huomattavasti pitkin matkaa ja edelleenkin se kulkee mukana. Joo. 12-vuotiaana sun elämässä oli semmoinen käännekohta ja käännepaikka. Missä ja millainen? Meidän siinä kerrostalokompleksissa niin asui tämmöinen kristitty perhe, jotka Aila ja Risto Kotkavuori. Ihana perhe, joka näki sen tilanteet, valtavasti lapsia ja ei mitään tekemistä, pelkkää betonia ympärillä. Ja he alkoi pitää sitten pyhäkouluja ja poikakerhoja ja tyttökerhoja. Se oli aika huikea jälkeenpäin, kun ajattelee, niin yksi perhe, miten heidän vaikutus siinä lähiössä oli niin merkittävä. Ja eräänä päivänä sitten tämä Aila Kotkavuori ilmestyi meidän kodin oven taakse ja kysyi äidiltä, että voisiko Antero lähteä leirille, varkkarileirille, että he olisi valmiit maksamaan sen leiri, jos Antero saa lähteä. Ja no äitikö kuuli, että poika pääsee ilmaiseksi jonnekin, niin multa ei kysytty mitään, vaan ei muuta kuin leirille. Ja sitten siellä viimeisenä iltana
lauantai-iltana 26.6.1970, niin rukoilin ensimmäisen kerran elämässäni huikean rukouksen. Jumala, jos sä oot se isä, joka multa oli puuttunut koko elämäni. Tämä vähän herkistä, mutta se oli hieno hetki. Poika löysi isän. 12-vuotias, ikään kuin määrätyllä tavalla nähnyt ja kokenut, ollut porukoissa, jengeissä, mutta sitten kumminkin lapsia elämän kynnyksellä. Miten sulla muuttui, kun katsoo niin kuin sun persoonaa nyt, niin tuntuu, että sä oot niin kuin semmoinen hyvin semmoinen muutosmahdollinen. Sä etsit oikein sellaisia haasteita elämään, niin miten sun elämä silloin muuttui? Muistatko sellaisia tunteita tai näkökulmia tai asioita? Joo, se oli niin huikea, kun se rukous oli niin tavallinen. Ja sitten se kesti lyhyen. Ja kun mä nousin siitä, niin musta tuntui ihan niin kuin mulla olisi piuhat vaihdettu päässä. Se oli valtavan konkreettinen se hetki siinä. Kun mä nousen ylös, niin musta tuntui, että kaikki näytti ihan erilaiselta. Linnut ennen oli rääkynyt, nyt ne laulu kauniisti. Ja niin kuin kaikki oli jotenkin niin erilaista, kun mä tultiin sieltä talosta ulos sieltä huoneesta ja lähdettiin kävelemään sinne leiripaikan nuotiolle ja merelle. Niin musta tuntui, että ihan kun mä näin ensimmäistä kertaa kaiken, mikä oli ympärillä. Et mun sisäinen mieli, kyllä siinä oli hyvin, hyvin konkreettista. Kiroilu jäi, tupakan poltto jäi. Mä olin 8-vuotiaasta saakka polttanut tupakkaa ja se jäi kerralla. Mä en muistanut koko tupakkaa. Et mä ensimmäisen kerran kiinnitin asiaa huomiota, kun äiti huomautti, että mitä siellä leirillä on oikein tapahtunut, kun sä et enää haise tupakalle. Niin, se oli kyllä hyvin, hyvin radikaali muutos. Joo. Ja aika vauhdilla sitten myöskin ikään kuin tämmöinen kutsumustietoisuus löytyy. Useat niin kuin elää sellaista normaalia nuoren elämää ja käy seurakunnan keskellä ja sen jälkeen menee raamattukouluihin ja mahdollisesti saa jonkun kutsumuksen. Mutta sulla oli vähän erilainen tie siinäkin. Niin se. Joo, toi on hyvin muotoiltu. Siinä kävi silleen, että vähän vajaa 2 vuotta tämän jälkeen niin olin tuolla Tampereella nuorisopäivillä, oli pääsiäinen. Ja sä olet 14. Mä olin 14, tulossa juuri 14. Mä olin oikeastaan 13 vuotta, 8 kuukautta. Ja sitten siellä edessä oli tänne nuorten lauluryhmässä, oli Mikko ja Heikki Hursti ja sitten pojat siellä innokkaasti saarnas. Ja toinen heistä sitten sanoi, että jos täällä on joku, joka haluaisi antaa elämänsä Jumalan valtakunnan työhön. Aika mahtipontinen kysymys, kun Jumalan töihin. Ja siellä takana mä istuin sitten ja he sanoi, että nosta kätes ylös ja mä siellä istuin ja tällä tavalla heilautin kättä. Ja varmasti sitä ei kukaan nähnyt, mutta Jumala näki ja silloin alkoi, mä sanon, että se on mun elämäni toisiksi suurin päivä, että siitä alkoi muutos ja siinä vieressä istui kaveri, joka ihmetteli ja hän kysyi oikein, että mitä sulle tapahtui. Mä aloin täristä ja vapista siinä. En mäkään ymmärtänyt, mitä se oli, mutta se oli todella voimakas kokemus. Silloin ei ollut mitään minkäänlaisia värinä ilmiöitä eikä muita. Se oli todella semmoinen voimakas pyhän hengen alle joutuminen. Ja sitten kävelin sinne eteen, menin Miko ja Heikin luo ja sanoin, että jos porukkaan mahtuu, niin mä mielellään alkaisin teidän kanssa evankelioimaan. Ja siitä lähti sitten pitkä tie, 6,5 vuotta, vähän melkein 7. Miko ja Heikin kanssa kierrettiin Suomea ja evankelioitiin. Sitä on vaikea niin kuin hahmottaa, noin nuori kaveri, mutta saa jotakin sydämeen. Mitä te teitte, miten te toimitte? Te piditte kirkoissa vai olitteko te jossakin suljetuissa nuorten piireissä vai miten te toimitte? No, tämä meidän porukkahan oli siis radikaali porukka. Se oli niin kuin kerta kaikkiaan. Kaikilla oli hyvin, hyvin traagiset nämä taustat, josta tuli. Ja me oltiin täysin pelottomia. Me laulettiin asematunnelissa. Meillä oli siis tämmöinen yksinkertainen kokoonpano. Pari kitaraa ja 5 sointua ja kova ääni. Ja se pelitti hyvin. Ja me asematunneleissa ja junissa ja ihan missä vaan. Ja kaikkialla, missä sai ja ei saanut, niin aina me kysyttiin, että saadaanko me laulaa. Ja sitten me laulettiin niin kuin kukaan ei ehti sanoa mitään. Ja se oli evankeliointia suoraviivasta.
elämäntarinan kertomista ihmisille. Jeesus pelastaa tämmöisiä kavereita kuin me. No pakko on vielä kysyä, minkälainen teillä oli tämä ulkonainen olemus? Olitteko niin kuin rippikoulupojan näköisiä tai minkälainen se rakenne, kun ajattelee vaan, että tulee tämmöinen nuorten ryhmä, niin se varmaan pysäytti ja muuta, mutta minkälainen teidän ulkonainen hapitus oli? No me ei oltu sisäsiistejä, niin kuin sanotaan, että munkin hiukset oli tänne saakka. Mulla oli semmoinen hippipanta päässä ja silloin oli tämä hippikulttuuri tullut silloin 69, 72 ja 3, niin oli näin tätä aikaa. Ja meillä oli semmoiset afgaaniturkit päällä ja se, me oltiin kyllä todella sen näköinen, että seurakunnissa me ei oltu kauhean in. Mutta seurakunnan ulkopuolella me oltiin aika kovaa kamaa, että kaikki kyllä satoja ihmisiä kerääntyi hetkessä, kun me alettiin laulaa ja puhumaan Jeesuksesta. Se oli hyvin, me oltiin erilaisia. Mä muistan, sitten kyllä seurakuntiinkin yritettiin mennä, mutta me yhdessäkin seurakunnassa, jonka nimeä en mainitse, niin 3 kertaa oltiin vanhemmisto edessä puhuttelussa, kun tukka oli liian pitkä ja ilmeen ja hapitus ei oikein sopinut seurakuntakuvioihin. Joo. Te olette ollut vaikuttajia ja halu vaikuttaa niin kuin ympäröivään todellisuuteen hyvinkin voimakkaasti. Miten tämä politiikka tuli sun elämään? Oliko se siellä vai tuliko se jossakin vaiheessa sitten erityisesti? No joo, siinä on hirmu pitkä aika välillä. Välillä mulla oli sellainen pitkä yrittäjäkausi, jossa mä olin yrittäjänä ja semmoinen pitkä aika myös, jossa en elänyt Jumalalle. Joka on ollut hyvin merkittävä vaihe, sen 5-6 vuotta, jossa voi sanoa, että elin täysin itselleni. Ja tein kaikkea sitä, mitä olin ajatellut, että en ehkä ikinä tekisi, niin tein. Mutta sitten sieltäkin Jumala otti kiinni. Ja se oli hieno. Mutta politiikkaan se tuli sillä tavalla, että se tuli oikeastaan niin kuin rukouksen kautta. Ensin oli sellainen prosessi ja vaihe, jossa Jumala voimakkaasti alkoi puhua rukouksesta, rukouksen merkityksestä ja sisällöstä. Ja se ehkä se suurin shokki oli se, että ymmärsin, että en ymmärrä rukouksesta yhtään mitään. Ja sitten sellaisen yhden yön jälkeen, jossa Jumala voimakkaasti herätteli rukoukseen, niin syntyi tällainen pysyvä rukouselämä. Sano vielä, mitä lyhyesti, jos pystyt tiivistämään, mitä on rukous? Kun sä sanoit, että et tiennyt yhtään, mitä on rukous. Mitä se on? Joo. Rukous on rakkautta. Se on sellaista, se on elämänmuoto ja tapa, joka ei ole kelloihin sidottu. Se ei ole tekniikkalaji, se on sydämenlaji. Se on niin kuin avioliittokin, niin aina nuorille sanoi, että malttakaa tänne saakka, se vaan paranee. Rukous on jotain samaa. Se on sellaista suhdetta näkymättömään. Ja siinä myös hyvin erikoinen, että se on todella suhde näkymättömään. No yleensähän tässä nyt sä yhdistät 2 semmoista elementtiä, jota yleensä ei yhdistetä, eli Jumalan valtakunnan työ ja politiikka. Ja sanoit, että rukous yhdisti, niin nyt rupesi kiinnostaa. No niin. Siinä kävi silleen, että yhtenä aamuna sitten, kun olin rukouksessa ja mietiskelyssä, niin tuli tällainen ajatus. Mä käytän tästä ilmaisua mielellä, että oli niin voimakas ääni, voimakas ajatus, että se oli kuin ääni, joka sanoi näin, että rukoile huonetta eduskunnasta rukousta varten. Ja se oli aika absurdi. Mä en ollut koskaan käynyt eduskunnassa ja politiikkakin oli mulle aika semmoinen niin kuin negatiivinen asia. En ollut kiinnostunut siitä. Mutta sitten aloin rukoilla tätä. Jumala, anna mulle huone eduskunnasta rukousta varten. Ja 5 vuotta meni siinä ja sitten olin yhteydessä. Yhtenä aamuna jälleen taas kaikki muuttui. Tuli taas sellainen voimakas ajatus, että tänä päivänä tämä asia lähtee liikkeelle. Ja sitten kirjoitin sen lyhyen kirjeen ja lähetin sen sinne eduskuntaan, että löytyisikö sieltä huonetta, jossa voisin rukoilla. Ja se olikin sitten yllätys, kun mä olin lähettänyt sen sinne faksilla, niin 10 minuuttia meni siitä, mulle soitettiin ja sanottiin, että tämä on hyvin mielenkiintoinen pyyntö, että kukaan ei ole koskaan pyytänyt tällaista. Ja sitten siitä meni muutama päivä ja toimi Kankaanniemi, kansanedustaja, soitti ja me tapasimme sitten eduskunnassa ja
hän sanoi, että hänellä olisi tällainen ajatus, että hän tarvitsisi avustajaa ja jos sä olisit hänen avustaja, niin sit sä voisit myös rukoilla täällä. Ja näin yhtäkkiä sitten politiikka astui kuvaan mukaan. Ja sitten siinä vuosien varrella 6,5 vuotta jatkui sitten se rukous ja se on pitkä tarina, mitä kaikkea tapahtui. Mutta sitten Jumala myös alkoi näyttää sitä politiikan ovea, että myös sulla voisi olla mahdollisuus vaikuttaa tämän politiikan kautta. No, aika erikoinen, että tuonne eduskuntaan ja poliittiseen vaikutusalueeseen ikään kuin rukoilemaan ja rukouksen kautta, niin miten sä koet ihan, jos tiivistät, niin minkälaista on tuoda esiin hengellisiä tai näitä kristillisiä arvoja tuollaisella poliittisella kentällä, joka on niin kuin, vähän niin kuin menisi pelaamaan jääkiekkoa jalkapallokentälle? No tiedätkö, se on vähän semmoinen mielenkiintoinen juttu, että kyllähän siellä sana niin kuin levisi nopeasti, että nyt täällä on joku tämmöinen kummajainen, joka ilmoittaa, että se on tullut rukoilemaan tänne. Niin kyllä ihmisiä kiinnostaa se, että oot sä todellinen vai epätodellinen. Onko se totta sulle se juttu, mitä sä teet? Ja sen jälkeen, kun ihmiset huomasivat, että toi kaveri, tää tulee sen sisältä, sen sydämestä, niin se tilanne muuttui hyvin voimakkaasti ja mutta ikään kuin koettiin tämmöisenä melkein niin kuin eduskunnan pastorina, että koko henkilö, siellä on iso henkilökunta, yli 1000 ihmistä. Niin sitten alkoi puhelimet soida ja ihmisillä oli kaikenlaisia murheita. Lapsi oli vakavassa onnettomuudessa tai vanhemmat oli kuollut tai jotain. Ne tuli ja otti, halusi puhua ja rukoilla. Ja musta tuli sitten niin kuin sellainen koko eduskunnan omaisuus. Että mä sanoisin näin, että se mikä tulee sydämestä, se näkyy. Ja se tuntuu. Ja samalla tavalla tässä poliittisessa vaikuttamisessa, jos sulla on arvot, jotka tulee sydämestä, niin kuin laskeutuu sieltä päästä vähän alemmaksi sydämeen, niin ne on hyväksyttyjä. Että Espoon kaupunginvaltuustossa, niin ensimmäisellä kaudella musta sanottiin monta kertaa lehdessä, että hän on vakava kristitty. Okei, mä ajattelin, että hyvä. Toisella kaudella lehtijutut muuttuu, sanotaan, että uskovainen. Mä koen, että mä oon saanut ylennyksen. Että se oli, mä uskon, että se on se pitkä työ ja ihmiset näkee, että toi asia on oikeasti tolle tärkeä. Pari sellaista asiaa vielä nousee tuosta, miten tavallaan se, mihin sä läksit mukaan seikkailu, niin vei eteenpäin. Ja kun ajattelee nyt ottaa sen pienen pojan sieltä lastenkodista tai tarkkailuluokalta, niin miten tähän kuvioon sopii Barack Obama, Yhdysvaltain presidentti? Niin, oikea kysymys. No, Toimi Kankaanniemen kanssa 1998, niin saatiin kutsu silloisen presidentti Clintonin rukousaamiaiselle. Ihan sen takia, että muissa parlamenteissa oli kuultu, että Suomen eduskunnassa on tämmöinen rukousryhmä ja raamatturyhmä oli perustettu sinne. Se oli useita rukousryhmiä ja sitten he olivat sitten saaneet selville, että okei, siellä on tällainen työpari Kankaanniemi ja Laukkanen. Sitä kautta sitten meidät kutsuttiin ensimmäistä kertaa. Ja sitten sen jälkeen niin minusta tehtiin tämmöinen yhdyshenkilö Suomeen, joka sitten koordinoi tätä parlamentin rukousta ja on yhdyshenkilö siinä, että kuka lähtee sinne, ketä kutsutaan, tein esityksiä ja muita. Ja olen sitten verkottunut 10 eri maailman parlamenttiin. Olen ollut ainakin 5 eri parlamentissa käynnistämässä rukousta Baltian maissa ja Pohjoismaissa. Ja se on ollut tämmöinen pitkä tie. Nyt on ollut sitten 3 eri presidentin kutsumana rukousaamiaisella. Ja ne on kyllä mielenkiintoisia tilaisuuksia. Ja eikö siitä muodostunut joku tämmöinen kansainvälinen rukous vai onko olemassa semmoinen kansainvälinen rukousliike, jossa sä oot mukana? Joo, siis parlamenttien välinen rukousliikehän on olemassa tällä hetkellä 143 parlamentissa on rukousryhmiä, ne on verkottunut ja se on oikeastaan tämän Yhdysvaltain rukousaamiaistoimikunnan kautta organisoitunut. Olen siinä mukana. Sitähän oli aloittamassa presidentti Eisenhower ja Conrad Hilton, hotelliketjun omistaja ja pastori Billy Graham evankelista. He yhdessä aloittivat tämän työn ja se kantaa kyllä
huikeata hedelmää. Mulle vaan koko ajan tulee mieleen pieni poika. Pitkä tukka ja kutsumus, joka alkaa viedä. Oot saanut myöskin merkittävän tunnustuksen tasavallan presidentiltä sosiaalineuvoksen arvonimeen. Ja se ei ole tullut vaan siitä, että tällainen ikään kuin arvomerkki, vaan se on aktiivinen ja merkittävä työ puutteessa elävien auttamiseksi. Niin, ehkä se pienen pojan köyhyys ja se, kun pelastusarmeija ja kirkko toi jouluna ruokaa ja kun ei mitään ollut, niin se auttamistyö jäi sitten myös pienen pojan sydämeen. Ja sillä tiellä ollaan edelleen ja on tosiaan, muistan tosiaan ihan sieltä 16-17-vuotiaasta saakka, kun näitä kavereita roskiksesta kaivettiin ja vietiin muun muassa sinne, silloin Näkinkujalla oli tämä hoitokoti, missä nyt on Saalem-seurakunta, iso temppeli. Siinä oli tämä hoitokoti, sielläkin on asunut ja auttanut näitä kavereita. Pitkä työ tässä ja nyt sitten Espoossa tämän Hyvä Arki ry:n toiminnassa, joka jakaa miljoonia kiloja ruokaa vähävaraisille, jopa ympäri Suomea, niin tätä kautta. Tämä kaari, kun tulee tätä päivää kohden, niin täällä on sitten pastorina majakkaseurakunnassa. Tuo majakkaseurakunta, se ei kuulosta ihan tavallisesta. Onko tämä joku saaristoseurakunta vai mistä tämä näinkin loistava nimi? Joo, tämä majakkaseurakunta on siis semmoinen, se on niinku semmoinen saaressa oleva, mihin on mahdotonta tulla. Tyypillinen seurakunta, ei vaiskaan. Me ollaan 13 vuotta toimittu Matinkylässä. Ehkä se merellisyys siinä innotti meitä. Majakalla on merkittävä tehtävä. Se kutsuu luokseen, näyttää suuntaa, ohjaa, on pysyvä. Siinä on monta kuvannollista kuvaa. Sopii hyvin seurakunnan nimeksi. No, mitä te haluaisitte, jos ajattelet seurakunnan pastorina ja tiiminä, kun teette työtä, niin minkälaista näkyä tai visioa tai muuta, niin te haluatte tämän ajan keskellä omassa sydämessä kantaa ja viedä eteenpäin? No kyllä meidän yksi keskeisin missio majakassa on, siellä oikeastaan kaksi isoa asiaa. Yksi on se, että me voitaisiin olla ymmärrettäviä. Evankeliumi olisi ymmärrettävä. Se tulisi sellaisella tavalla ihmiselle, että ihminen ei koe, että hän on joku käännytyksen kohde. Vaan hän voisi tulla semmoisen valon ääreen, jos hän voi ihan itse nähdä ja tarkkailla ihmisiä ja nähdä sen elämän muutoksen ihmisissä ja sen elämän janon ja nälän. Ja se on ollut tämän keskeinen juttu meillä. Sitten toinen on ollut tämä yhteyden rakentaminen. Suomessa erityisesti mun oma unelma on, että voisi olla yhtenäinen, toisiaan kunnioittava, rakastava seurakuntaperhe, jossa yhteys ei perustu opillisuuteen, vaan kunnioitukseen ja siihen, että ollaan samoista juurista lähdetty ja lähtösi ja saman pelastuksen varassa. Ja tämä on ollut sen iso juttu, joka majakassa on alusta saakka ollut, tämä yhteyden rakentaminen. Pastori, kaupunginvaltuutettu, sosiaalineuvos, todella mielenkiintoinen elämänkaari, kuulostaa lähes sankaritarinalta. No kyllä, nyt sanoit hyvän sanan. Tietysti mä itsekin ajattelin, että olisi hienoa olla tämmöinen oman elämänsä sankaritarina, mutta kyllä kun katson tätä omaa kaarta, niin täytyy sanoa, että Jeesus on se sankaritarina tässäkin tarinassa. Ja siinä mielessä on kaikille hyvä viesti. Annetaan Jeesuksen olla se suuri sankaritarina. Näihin sanoihin on erittäin hyvä päättää. Kiitos Antero Laukkanen, että tulit ja jaoit tätä sankaritarinaa, jossa sankari tuli voimakkaasti esille. Ja meille kaikille haluaisin sanoa, että ympärillä olevien pienien poikien ja tyttöjen unelmat ja haaveet voivat toteutua, kun on niitä ihmisiä, jotka nostavat he siihen potentiaaliin, joka heihin on kätkettynä. Oikein hyvää päivänjatkoa.